Tänään tulee kuluneeksi 5 vuotta maailman tunnetuimman terroristin Osama Bin Ladenin kuolemasta. Bin Laden surmattiin lähes 10 vuotta kestäneen jahdin päätteeksi Yhdysvaltojen sotilasoperaatiossa Pohjois-Pakistanissa. Mykistävät kuvat World Trade Centerin tuhosta syöpyivät muistiin eri puolilla maailmaa, myös Suomessa. Ja me jatkamme nyt tätä erikoislähetystä Yhdysvaltoja kohdanneesta käsittämättömästä hyökkäyksestä, joka alkoi sikäläistä aikaa vähän vaille 9 ja jatkuu edelleenkin. Ilmiselvästi näyttää siltä, että New Yorkin World Trade Centerin torni, jos tämä on suoraa kuva, niin kuin olettaisin, tämä on suora kuva, näyttää sortuvan ilmeisesti juuri silmiemme edessä parhaillaan. Tästä alkoi vuosituhannen raivokkain ihmisjahti. Iskun pääsuunnittelija, Al-Qaida-johtaja Osama Bin Laden ehti piileskellä liki 10 vuotta ennen kuin Yhdysvaltain tiedustelu sai vihiä, että hän saattaisi piileskellä Abbottabadissa, Pohjois-Pakistanissa. Sotilasoperaatiota harjoiteltiin viikkokausia Pohjois-Carolinassa ja Nevadan aavikolla, jonne oli rakennettu jäljennös Osaman linnoitusmaisesta turvatalosta. Hieman ennen 12:30 kaksi Black Hawk-helikopteria lähti Afganistanista kohti Pakistania. Tarkoitus oli laskeutua köysillä rakennukseen, mutta toinen kopteri joutui pakkolaskuun. Sotilaat selvisivät, mutta operaatio muuttui rynnäköksi. Keskeinen valtiojohto seurasi tapahtumia suorana Valkoisen talon tilannekeskuksesta käsin. 38 minuutin aikana talossa surmattiin 5 ihmistä ja haavoitettiin 2. Kuolleiden joukossa oli Osaman 22-vuotias poika sekä Osama Bin Laden itse. Yhdysvalloissa riemuittiin. Ruumis haudattiin mereen vuorokauden sisällä, julkisuuteen annettiin hyvin niukasti todisteita ja se on ruokkinut lukemattomia salaliittoteorioita. Toista yhtä voimakasta johtajaa Al-Qaidalle ei ole löytynyt, silti järjestö on yhä uhka. Konfliktin ratkaisujärjestö CMI:n Irak-asiantuntija Hussein Al-Taee arvioi 7 uutisissa, että ISIS-järjestö haluaisi ylittää syyskuun 11. päivän iskun omalla vielä suuremmalla terroriteollaan. Myös Al-Qaida on yhä vaarallinen Osama Bin Ladenin kuolemasta huolimatta. Uhka on olemassa jopa Al-Qaidasta edelleen. ISIS ja Al-Qaida edelleen kilpailee siitä, että kumpi saa sen suuremman spektaakkelin. ISIS on jo julkaissut monta kertaa, että itse asiassa etsii suurempaa spektaakkelia kuin syyskuun 11. päivän iskut. Tässä suhteessa uhka on olemassa. Yhdysvaltojen ja Kuuban välinen risteilyliikenne on alkanut yli 50 vuoden tauon jälkeen.